Ja tervetuloa taas uuden aloittelijavideon pariin. Joudun nyt tällä kertaa tekemään tähän kaikki puheet voice-overina, koska huomasin sit lopussa, kun olin koko videon nauhoittanut ja höpötellyt, että mulla oli mikki ollut kiinni. Mutta, ei siinä mitään, mä teen voice-overit näihin loppuunkin kohtiaan. Tänään meillä on aiheena safehouse raidit, daily jobit ja mutators-muuttujat tuohon peliin. Ei kai siinä, lähdetään katsoa millaista videomatskua tuli. Eli ajan X-välein toi sun safehouses joutuu niin sanotusti poliisien hyökkäyksen alaseksi ja sen huomaa sillä, kun meet tohon Crime-nettiä katot, niin näkyy toi sun safehouses välkkyy tommosena punaisena. Ja siitä tiedät, että se on sen jälkeen hyökkäyksen alla ja sitä pitäisi mennä puolustamaan. Ja kun sä klikkaat, sun tulee tommonen valikko tohon, että defend to safehouse. Ja sit jos sä haluat, et haluakaan, että en mä jaksa lähteä sitä puolustamaan, niin sä voit klikkaa, tossa on toi let the crew handle it, niin se periaatteessa nollaa se hyökkäyksen ja se poistuu se hälytys sieltä, että siellä on hyökkäys päällä. Mut kauttaan tää meni joo meihemmillä tää tehtiin, sit vaan klikkaa tosta defend to house ja tää toimii samalla lailla kaikki niinku normaalikin heisti aloitus. Mä menen tässä itse tolla medic buildillä, mikä mä oon esitellyt siinä ekassa videossa. Eli käydään katsoa, millaista siihen niinku käytännössä on. Eli ideana tässä lyhykäisyydessä on puolustaa semmoista rahasäkki kasaa, joka voi spoonaa joku tohon. Tänne autalliin, missä näköinen on spoonannukki. Ja sit täällä on kolme muuta tohon lattialle, tämän pöytien eteen on yksi. Tässä käytävällä on yksi paikka. Ja täällä kulmas on yksi paikka. Eli siinä on ne kytät yrittää niistä kasoista käydä nappaamassa rahasäkkejä. Kun tuossa lukee toi 3x3 packs remaining tuossa yläkulmassa, niin siinä vaiheessa kun on kolme säkkiä saanut otettua siitä ja vietyy tämän alueen ulkopuolelle, niin se häviää tämän. Se, että ne saa otettua siitä niitä, niin sitä ei vielä lasketa. Niitä voi vaan heitellä sitten samaan kasaan takaisin. Mutta jos ne saa ne vietyä kentän ulkopuolelle, niin se on sitten automaattisesti heisti feilattu siinä vaiheessa. Ja tämän tosiaan noita niin sanottuja kautta pitää puolustaa. Se on kolme tuommoista hyökkäys, niin tuo aalto, mitkä näkyy tuossa oikeassa yläkulmassa. Toi wave 1-3. Ja nää kestää suurin piirtein 5 minuuttia per aalto. Ja sit kun tuo kolme aalto on torjuttu, sit tää on periaatteessa läpi. Ja nyt tässä just ensimmäinen aalto loppu just. Niin tää on tämmönen väli, että esimerkiksi jos tarvii kavereita vapauttaa kastorista panttivangeilla, niin tää on niinku, se pysyy tekee niinku tässä välissä. Ja sit kun tosiaan nää kaikki kolme aaltoa on saanut torjuttua, et nää kestää sen suurin piirtein 5 minuuttia per aalto, niin tää suurin piirtein kestää noin 15 minuuttia haisti kokonaisuudessaan. Riippumatta vaikeusta tarkkaan. Mä en oo huomannut vaikka sitä sus mitään eroa. Joskus saattaa kestää vähän yli 15 minuuttia sun muuta, mutta sit kun se on ohi, niin tulee tää ihan perus, joka mun tästä saa ton. Mä sain tässä näköjään jonkun trofiikin samalla ton close quarters jutun. Ja tästä saa aina ton 6 kontin lakoissa, ihan saa millä vaikka sitä sulla vetää, niin se on, saat sen 6 kontin lakoissa joka kerta kun käyt puolustaa tota. Se väli, millä näitä tulee, niin sitä se on suurin piirtein, josko kerran viikkoon mä myös niinku noin suurin piirtein. Saattaa olla useamminkin. Tässä mä sain ton
safe, mitä kans noista voi saada. Eli noista safeista, voi, tää oli armor safe, eli tästä saa noihin luotiliiveihin noita erilaisia väriä ja kuvioita. Sit voi saada myös semmosen, missä on myös noihin eri aseisiin saa erilaisia maalauksia. Ja ton, noi löytää noi safeit, kun menee tästä päävalikosta, menee tonne Steam Inventoryyn. Ja tässä se tarjoaa yleensä heti, jos sulla on, saat se just saa, niin se tarjoaa saman tien se, että avaatko se. Ja sit se arpoo näistä, mitä siellä on, niin jonkun armorskinin sulle. Mun vissiin täällä, tässä akkotisas ollakin toi jo kertaalleen. Joo. Ja sit miten noit vaihdellaan, niin se onnistuu tuolta inventorin kautta. Menee tuonne armoriin ja customize armor. Niin tuolla on noin erilaisia vaihtoehtoja, että mitä niihin saa. Että noit saa noista, siellä on kahta erästä armor safea, mitä voi tippua. Että on community ja sitten on semmonen BV2 armor safe. Ja sit tuolla on yksi tommonen, mika on niinku teet tuhat achievementia, niin saat tommosen erikoisen väri tai kuvion. Ja sit tuolla on aika paljon semmosia, mitkä on tuohon Crime Spreehin sidottu, eli siinä yhteen Crime Spree-perin pelimuoto, että sitä kun pelaa, niin sit sieltä okei noita vähän erikoisempiakin kuvioita sen jälkeen. Mutta ei kai se kaataan seuraavaksi, mitä se Daily Job pitää sisällä. Eli noi Daily Jobit löytyy tuolta Side Jobialta Crime Festistä, ja täällä tällä kertaa näköjään Dailys, tuolla on joo, joku metan kokkaus. Ja sitten oli toi Self Prevention Instinct on tossa seuraavana. No on aika, kai tostakaan ei ihan suoraan osaa sanoa, että mikä se on se somma, mikä se, mitä sun pitää tehdä, että siinä lukee vaan enemy skill 0-10, se on tosi epämääräinen tuo kuvaus. Kyllä joissakin on ihan selkeät, niin kuin, että ammu 20 headshottia tai muuta vastaavaa. Tästä mä kävin googlaamassa, ne näkyy, löytyy tuolta PD2-wikistä löytyy ihan lista, että voi tuon pelkän nimen perusteella hakea, mitä se tarkoittaa. Niin tässä se oli, tässä piti olla yksi mutatori päällä ja tappaa melee-aseella 10. Ja noi mutatorit on semmosia, mitkä se on vähän niinku pieni lisämausteet tuohon pelaamiseen, että kaikkea enemmän helaa sun muuta. Mä otin näköhän tähän tuon Mallcrasherin, kun se on nopea näyttää siitä. Ja ne mutatorit löytyy tuolta, tuli tuolta CrimeNetin puolelta, löytyy toi nappi mutators. Niin tuolla on noita erilaisia muuttuvia, mitä tulisi saada. Tuossakin toi piti olla toi kriipsi päällä, eli kun tapat vihollisen, niin se räjähtää. Ja silloin kun noi on päällä noi, niin sulla ei, sä et saa mitään, mitkä atsiemenit ei kerry sulle. Tuolla on just kaikenlaiset, kun on just replaced with medics, kaikki tavalliset ja kaikki special bulldozereita ja lisää helaa niille. Ja sit tosta pystyy valkkaan kaikki spawnaa tiettynä spesiaalieneminä ja kaikkea tommoista pientä viihdykettä. Ja tosiaan kun ne ei toimi, ne mikään achievement ei toimi, jos et tehdä niitä. Mutta se näkyy aina, jos sä vaikka menetkin lobbyyn, missä on mutator päällä, niin se automaattisesti ilmoittaa, että täällä on mutatorit päällä, että ei achievement ei onnistu. Ja se näkyy itselläkin aina tosta tollain hohkaa toi mutators active. Tässä mä voisin mainita just näistä valmiista asseteista, mitä tänne pystyy laittamaan. Tässä kentässä on gas gun ja doctor packi ja ammo packi laitettua tänne. Ja nää se vaan länttää johonkin paikkaan X tätä kenttää. Et toisin kuin siinä hiippailukentässä oli se toisenlainen assetti laitto. Siinä on se pre-planning, niin mistä voit laittaa tiettyihin paikkoihin suoraan. Mut tässä tää vaan se spawnauttaa ne johonkin päin kenttään ja ne maksaa. Nää maksaa siis tota spending cashia nyt monta tonnia, muutaman tonnin kappale. Nyt siellä on aika usein tehtävästä riippuen, siellä on kaikki tommosia spesiaaleja. Tässä on just gaskä, niin kun tässä pitää tuhota yksi kauppakeskus, niin tuolla pystyy pistämään tiettyjä liikkeet palaa. Ja joissakin kentissä on semmosia jotain lootidroppipaikkoja tai jotain muuta, mikä jelppaa sit niinku muuten sitä tehtävää. Mutta
käydään sun katsomassa ihan se, miten se daily jobi meillä hoituu. Eli mä nappasin tämänkin nyt vaan normaali, että pääsee nopeasti pääsee tekemään sen daily jobin, koska tosiaan oli vaan se 10 melee tappoa tietty mutator päällä, niin kun ei sinänsä kun ei mitään muuta ekstra hyvää, mitä achievementtä sun muita on turha lähteä, niin nää on tämmösiä, mitä mä teen aika tälleen pikaisesti. Tossa oli just toi gaskäni, mikä mä laitoin sen valmiiksi. Noin yleensä spawnaa aina samaan paikkaan, tai spawnaa kyllä samaan paikkaan. Mutta nämä kaikki medical packit, ammopackit, nämä vähän vaihtelee noin paikat. Näissä, että noin spesiaaliroonat yleensä on aina samassa paikassa. Ja tässä on just näkyy kohta tää mutatori, kun mä lyön sitä, niin se räjähtää. Ja näitä pitää tappaa täällä meille systeemillä 10. Ja sit siinä ohessa pistää tätä paikkaa paskaksi nyt 50 tonnia. Tää pystyy kaikki näitä liikkeiden tavaroita rikkomaan ja ampuu ikkunoita paskaksi. Ja tosiaan tuolla gaskenellä pystyy polttaa noita tiettyjä. Siellä näkyy tommonen, nois näkyy toi keltainen, tommonen, onks vihreä tommonen, kanisterin kuva, mihin niitä voi laittaa, näitä kanistereita. Täällä mä lyön sen nyt tänne tonne liikkeeseen, että toi palaa. Siinä menee hetki, että se niin sanotusti palaa loppuun. Ja täällä tosiaan escape aktivoituu saman tien, kun tulee se 50 000 arvoa täyteen. Ja tää välillä ilmoittelee, että paljon sä oot siihen mennessä tuhonnut. Sitten tää on niinku lähinnä sitä, että heitellään, räjäytellään paikkoja paskaksi. Täällä on kaikki just joku China Store, niin kaikki kaikki posliinisesti paskaksi sieltä. Tätä kun tekee hetken aikaa, niin tulee jossain vaiheessa 50 000 täyteen. Täällä ei oo mitään. Täältä saa noit muutaman väkejä saa luuttia aina täältä, missä saa nyt korupäkejä. Ja joissakin täällä on kassakaappeja, mistä voi saada rahaa. Mutta täällä ei ole mitään niinku semmoista varsinaista loot, mihin sä voisit heitellä niitä säkkejä. Elikkä jos sä haluu niinku rahat mukaan, niin ne pitää sit kantaa selässä. Nytkin kun mä pelaan yksin, niin mä en saa viety yhden väkin tämän mennessäni. Niin. Mutta tää on sinänsä aika simppeliä. Tää on helppo ja hauska aloittelijakenttä. Kun tätä opettelee pelaajan, tää on ihan mukava. Tää on joku helppo. No niin, nyt tuli se. Et wait for the helicopter. Sit siihen menee se pari minuuttia, et se tulee sieltä. Ja sit sen, kun ei mietiä, kuinka monta niitä on nyt listinyt sun muuta, niin sen tulee tommonen, se ilmoittaa heti tohon ruutuun, että jos sun tulee joku sideshopi täyteen. Et toi on niinku, toi koskee myös noita niinku daily, safe house daileja ja weekly jobeja ja monthly jobeja, kaikki tämmö, mitä siellä on ne sideshopit. Niin se ilmoittaa automaattisesti tolle, että tulee käsien ruutuun toi Anyverin kanssa, että nyt on tehtävä tehty. Sitten tosiaan se pari kolme minuuttia odottelee, niin se kopteri tulee tuolta ja se escape tulee tähän. Tässä tulee aina tähän samaan paikkaan toi escape-alue. Sitten siihen vaan seisoskelee. Ja sitten käydään katsoa ihan miten ne lunastetaan ne sanotut palkinnot sieltä. Usein ne on suorittaisi daily shopi, eli mennään tuonne side shopiin, niin tuo hohtaa tommosena kultaisena toi, minkä sä oot tehnyt. Ne rahat saa vaan kun klikkaa tota, ja sitten on weapons modin, niin sun pitää valita sitä asekategoria, mihin sä haluut, se onko se rynkyt, pistoolit, sun muuta, etc. Ja sitten sä pystyt vielä spesifioimaan sen aseen, mihin sä haluut sen. Ja sitten toi alin on toi weapon tag, eli jos sulla on DLC:itä, niin siinä on ihan hirveellistä, että mihin DLC se osa kuuluu ja bla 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 bla. Et niinku paras, et helpoin mitä mä oon huomannut, jos sä haluut esimerkiksi just sen LED-kompon, niin tässä on pari semmoista kombinaatioa, millä saa aivan satavarmasti tietyn osan. Niin valkkaa täältä weapons-kategoriasta, kaivaa sniperit ja tyyliin toi Platypus 70 sniper rifle. Tähän nyt ei saa muuta, mulle tässä ei oo DLC:itä. Sitten valitsee sen weapon tagin, minkä alta se hakee sen, niin Butcher modpackin, niin sieltä tulee aina toi LED-kompo, joka ikinen kerta. Koska siinä ei
Butcher Modpackissa ei ole mitään muuta osaa snipereihin kuin toi LED kompo. Ja sit jos haluu niitä tähtäimiä, jos on tää non-DLC-versio, niin tekee tuon samun valitteisen tagin vaan ottaa normaalin, koska normaalista osista ei löydy mitään muuta kuin tähtäimiä siihen sniperiin, niin sillä saa kans sit niitä hyvin helposti. Joo. Ensi videossa mä ajattelin käydä läpi tossa, mutta tässä on pari semmoista vähän haasteellisempaa kenttää. Yksi semmonen, missä pitää tietty lentokoneen moottori käydä pöllimässä, ja siellä on kaksi eri vaihtoehtoa, ja niistä pitää löytää se oikee pinkkien perusteella. Ja sitten on semmonen, missä kokataan metaa, että sinne pitää laittaa tiettyjä aineita tietyssä järjestyksessä. Mä teen niistä, ne on yhä semmosia, missä aloittelin, että menee vähän sormi suuhun, niin mä teen niistä ihan semmosen niin sanotun playthrough-video, että miten, mistä löytyy vinkit ja miten kokataan. Ja mutta siinä on nyt kaikki tämän videon osalta. Eikä kai siinä muuta kuin sit ensi videon pariin ja hei hei.